Jätetään ne pois alkuun. Monta mäkeitä. Ensin lähdin kotoa, menin hautausmaalle kastelemaan kukkia. Mä olin ihan hikinen. Hyvää huomenta ja terveisiä meidän mökiltä täältä Keski-Suomesta. Me tultiin tänne eilen ja tosiaan mä oon saapunut nyt Suomeen Espanjasta, joten viettelen vielä täällä nyt viimeisiä lomapäiviä. Ja päätti extempore lähteä tänne, kun saatiin tosiaan autolainaan. Me joutui aluksi varmoja, että saadaanko me autoa. Täällä on ihan täydelliset säät, siis ihan uskomatonta, ihan tyyntä. No nyt vähän ehkä tuulee, mutta aika tyyntä ja lämmintä. Lämpöasteet siellä lähempänä 30. Ja mä oon niin iloinen, että pääs vielä nauttimaan mökkisäistä tälleen, kun ei ollut koko kesänä vielä kerännyt tulla, niin nyt vielä viimeisinä lomapäivinä kerkes tänne. Mutta pidemmittä puheitta, mä kuvaan tänään maideet täältä mökiltä, joten tervetuloa mukaan mun päivään. I go anywhere, anywhere with you, cause you feel my mind, or you feel my. We could build a dream, start up something new. Let the old be dead, let the shadows leave my head. When the world is on your shoulders. Terve! Toi yksi on ihan vesihullu. Siis se on koko ajan tuolla vedessä. Se sukeltelee tuolta kiviä ja ui ympäriinsä. Ja se ei nukkunut viime yönä silmäystäkään, joten saa nähdä kuinka väsynyttä koiraa se on sit jossain vaiheessa. Me lähdetään nyt extemporea käymään tuolla mantereella. Me meinaan mennä vähän juoksemaan. Mulla on täällä jo treenivaatteet päällä ja Osku menee käymään paikallisella salilla. Ja sen jälkeen tullaan sitten takaisin jatkaa mökkielämää. Mä en ota nyt kameran mukaan, mutta mä kuvaan puhelimella tuolta muutamia klippejä ja palataan kameran pariin sitten, kun me ollaan tultu takaisin tuolta reissulta. Mä oon just lenkillä ja vitsi kun mä yritin äsken kuvata teille, mä näin tossa peuran suoraan tossa mun takana. Ja siis se oli oikeesti yksi hienoimmista näyistä. Siis oon joskus ennenkin nähnyt peuroja, mutta nyt jotenkin, en mä tiedä, mun mielestä oli niinku jotenkin tosi upean näköinen peura vielä. Harmi kun se ehti just juosta pakoon. Tuli vedettyä vähän spurtteja tähän ylämäkeen. On niin kuuma oikeesti, että nyt ei pysty enää. Mä vedin 4 spurttia ja ei pysty. Kello on muutenkin nyt kohta 1 ja me sovittiin, että me nähdään 12:15 tuolla Vennerannassa mun baariin ja Oskun kanssa. Niin mä lähden nyt hölkkäämään vielä sinne. Tai ainakin johonkin asti, jos Osku vaikka nappaisi mut jostain kyytiin. Lenkin jälkeen kookosvettä jäillä ja kohta uimaan tonne järveen. Ihan best kesäjuoma. Otatko sä sitä silliä sieltä jääkaapista? Mä haluaisin sitä. Joo. Kyllä. Odota. Onks kiva olla mökillä? Oo. Ihana rauha. Mulle tuli hirveä väsy ton treenin jälkeen. Hai mullekin kahvia. Varmaan sä oot juonut sen. Mä oon kohta uuden kupin. Meille tuli nyt just vieraita tänne mun mummin veli ja sen naisystävä tuli syömään, niin saapui just äsken ja me ruvetaan nyt kokkaamaan vokkia meille. Tää. Nää on poikien lasi. Kiitos. Koittakaa nyt meidän erossa ollessa pitää nähdä, että meidän päivät on hyvin luettuja. Me löydettiin tämmönen riipputuoli tuolta aitasta, niin mä menen nyt tähän. Älä hirveesti heilu.
Tule! Oot sä levännyt täällä sillä aikaa, kun me ollaan juotu kahvia tuolla? Mä tulin tänne meidän mökkiin vähän chillailee. Nalan kanssa, kun yksi meidän vieraista on vähän koirapelkonen, niin mä en kehtaa pitää Nalaa tuolla vapaana ulkona, niin me tuotiin se tänne mökkiin vähän lepäämään, kun se ei muuten oikein malta edes nukkua täällä mökillä, kun se haluaa koko ajan touhottaa ja se rakastaa uida, niin me ollaan nyt sit just tuotiin sen tänne, niin se onneksi niin kuin näkyy tossa mun vieressä, se nyt taas nukkuu, niin nyt se on onneksi malttanut nukkua. Se ei nukkunut myöskään, miettikää, koko viime yönä, koska siinä oli koko ajan pakko päästä ulos. Ja siis se raapi tota ovea ihan jatkuvasti. Ja sitten jos me päästettiin se ulos, niin hetken päästä se oli jossain talon alla jumissa tai jotain muuta vastaavaa. Niin tota, että nyt tekee näköjään tytölle ihan hyvää vähän levätä. Tossa se taas nukkuu mun takana. Niin tekis kyllä mullekin päikkerit ihan hyvää. Jotenkin tosi poikki ton viime ajan jälkeen, just kun ala tota, koko ajan piti meitä hereillä. Toivotaan, että ensi yö olisi vähän rauhallisempi. Kannetaan vettä näillä. Me lähdetään nyt saunomaan. Sauna on lämmin ja mä aloitan meidän saunomisprojektin ensin tässä menevällä uimaan. Pääsee lämmittelemään tonne saunaan, vaikka vesi on kyllä ihan superlämmin tällä hetkellä, mutta nyt uimaan. We do it on repeat. High five. Hyvä! High five! Hyvä! No voidaan luulta vähän kenttilaita. Voi, oliko Nala vähän petänyt maailman vaatteita? Piti mun puhelimesta. No laitetaan nyt sitten tämän kerran sinne. Hyi, täällä on joku öttimen mies. Apua! No niin, nyt on aika mennä nukkumaan. Kello alkaa olla jo lähemmäs 12. Katsottiin tossa just muutama jakso Rahapaja-nimistä sarjaa, mitä me ollaan katsottu nyt Netflixistä. Iso suositus muuten sille, jos kaipaatte jotain hyvää ja jännittävää sarjaa, mihin haluais koukuttua, niin tohon kyllä koukuttuu. Se on ihan sairaan hyvä. Se on siis espanjankielinen ja musta on ihana kuunnella sitä espanjankin kieltä siitä sarjasta, niin on oppinut jo tosi paljon uutta siinäkin mielessä. Mutta me mennään nyt nukkumaan ja mä haluaisin tässä vaiheessa kiittää, että oot kattonut videon ja palataan taas ensi videon parissa. Moi moi!